Ei, sepä olisi tuossa kivien aika. Tai nyt rumpujen tyhjennysaika. Ja katsotaan, mitä niille on tapahtunut. Ja pannaan tuossa uudet vaiheet silmään. Köhän jatkuu. Mitäs meillä näissä oli? En tuossa muista. Joo, eli nämä on ne. Nämä. Kiilotus. Tai kolmas vaihe. Satsi on tässä. Ruppaisiko nämä olemaan jo? Eiköhän. Tuo morkulantaja nyt otto pois. Vähän liian täynnä tuo rumpu on. Joo, kyllä minä nämä nyt. Tienpäin suunnalle tuossa. Saan sitten. Nelosvaihe sili. Nämä on jo tuttuja kiviä nämä. Tai jättekö yksi iso morkula, niin pannaan sen sitten jossain vaiheessa. Saisinko minä nuokin? Ja sitten tämä toinen, mihin pantiin ihan uudet tällit. Uudet tällit tehtiin. Tämä se aina on näkyy sillä mitään. Ei sillä oikein näkää. Vaihdetaanpas kuvaa kuluun. Tämähän se on se mielenkiintoisin vaihe, tämä ykkös- ja kakkosvaiheen väline. Vaihe. Perkele, miten komii jota kivi. Huija tuossa. Tämä se aina yllättää, miten ne muuttuu viikossa niinku ihan erinäköisessä. Joo, täpä nämä käyvät pesemässä. Vähän kahto, että miten mä oon silottuna, että suohanko näistä seuraava vaihe mänemmän. Noin. Joo, pannaanpas lortone pesuvaihe nyt vielä ja suohan sitten laittu viimeinen kiilotusvaihe kääntiin seuraavaksi. Joo, ja tässä on se, mitkä olivat yhden viikon nyt pyörinä ykkösvaihetta. Katsotaanpas pari tieltä ennen kuin pistetään pyörimään. Että oliko tiellä minkälaista murkulata? Paljonhan ne muuttuu kyllä viikko. Tuossa yksi on kyllä komii. Nää pari näitä, mitkä on moosiliin mei hiveillä ainakin. Perkele, kun ne jää nyt tuon.
No vitsi, kun mä tuon syvälle. Tuossa se valakke. Tuosta tullaan ihan hyvä. Ja tuossa kans. Mukavan näkö. Ja tämä ehkä. Hienompi kuin mikään milukka. Tuosta tullut kyllä komi. Perhana. Paljon ne muuttuu viikon aikaa. Joo. No minä pistän nämä nyt tuota kakkosvaiheen silmiin. Joo, pannahan tuota aineetkin tuossa. Tässä rasiata tää voi loppu. No. Ja sehän oli sitä 220. Piikarpidin jaahetta. Kakkos vaan. Ja se kansa pyörimään. Ei vielä Kiinan kiviä suotu pyörimään, mutta niiten niin aika tullut. Eli siellä on nyt pesuvaihe menossa tuolla. Pistän illan kähmässä ne tuossa pyörimään ja nelosvaihe silimään. Katellaan niitä sitten kun ne on valmiin. Ja tuolla lähti kakkot. On jänne. Tuossa olisi yksi kiveen murkula niistä Kiinan kivistä. Eihän tämä tarkenna oikein, mutta fluoriitti vai mikähän tämä nimeltään. Niin tämä on vähän semmoinen pehmosempi kivi. Taittaa 4 olla sillä kovuusasteikolla. Niin ajattelin, jos kokkelisi hiio ihan muilla konstilla, mitä rummulla. Tämä saattaa rummussa hävitä sen siljän tien kyllä. Fluoriitti se nähtävästi on. Minun tunnistustaijolla ainakin. Tämmösiähän minä hommasin jo aikapäiviä sitten Kiinasta. Taisi viime syksynä olla silloin, vaan mä oon jäänyt käyttämättä. Eli hioma näitä läpyköitä. Tuossa on tuo konnaisen tuo. Tuota ei ollut mukana, mutta Parkside pelasti. Löytyi tuolta silloin tuolta Liitilistä noita. Ja tämmösiä hiomalaikkoja. Onko näissä mukaan timanttia seassa, en minä tiedä, mutta myyntipuheessa ainakin. Eli tarra läpykällä. En muista, olko näistä joskus jo puhetta aiemmin. Siinä on R-karkkeuksia. 50. No niin. Ajan kokkeilla nyt näille, että minkä äijäksen se antaisi. Taattaa 2-3 olla aina sammoa karkkeutti. Muita ei taida sitten olla kuin yhdet kappaleet, nyt on hienompi. 6 000 on hieno. No minäpä kopaasen näitä ja katsotaan tuloksia sitten. Niin, ja mullahan on tämä pölyväs porakone, niin tähän kai minä tajan laittos. Niin minä tii. No niin, katsotaan, tuliko siihen mitta. Vittu kun tilainen mitta. Kyllähän siihen kiiltoo kuitenkin sua tuollakin. Tässä muoto ensin jollain muulla vehkeellä hiijoja. Mutta noita pintoja nyt enemmän, niin otin noita
näitä pintoja. Kyllähän sillä tuollakin saisi kiilotettua. Tässä on muoto ensin leikata jollain. Ja sitten pyöritellä. Mutta ensin testi oli tämä tällä vehkellä. Noita reunoja en hangannutkaan kuin jollain. 300 olisiko ollut tai joku. Ja tuo pinta meni sillä 53 tonnia vai 6 tonnia, kun se hieno oli. Joo, onpahan testattu. Tuota voi joskus kokkeilla enemmän. Pitää tähän kehitellä joku tuota, vaikka imurinletku tai joku tuohon. Imeemmän tuota pölyä vähän poikkeja. Eihän se hirveästi pölyäkään, kun veessä tippaillaan tuota kiveä välillä. Ihan toimivia kiinahököityksiä nämä. Liekkönyt se dimangia vai mitä? Ja oli hengityssuoja. Muuta en löytänyt, niin näitä helvetin koronamaskeja. Tässä hommata, niin semmonen. Kun ja jos tätä joskus enemmän tekee. Joo. No, on vähän kokka. On se tasainen pinta. Nurkat vaan halakkeet. Tästä tota, aio ensin muotoa ja ympäriinsä samoilla karkkeuksilla hinkata sitä, niin se varmaan onnistus viiksummin. Tätä myllyä tässä äsken kanssa vähän kahteli, että saisinkohan minä tätä hyödynnettyä johon, niin hioma, kiveen hioma käyttö. Sopivat jotti laikat kiveet, kun siihen löytäisi. Ja. Tämähän saa purettua kanssa tästä poikkea, jos haluaa. Ihan sillä on akselit ja mutterit, niin siihen voisi kiinnittää mitä vaan. Onko ajatuksia heittekellä, mitä tästä tekisi ja miten tästä tulisi viksu? Ihan niinku kiveen hiomissa. Joo, no se on semmonen kivi. Kiveen täätteinen sunnuntaiseen. Tai laavantaa itse asiassa tuossa, mutta pannaan pyhänä ulos tämän, niin luulen, että tämmönen sunnuntaina tie aina näitä hommia. Joo, näinpä siinä. Ja näitä jatketta. Jos ei kiinnosta, niin elekee kahta. Olen miettinyt kyllä, että pitäisikö ihan... No en kehto. Panna ihan pelkkä kivikanava pystyyn, mutta ei nyt kehtoo vielä. Pannaan tänne tätä kaikkea. Soossi ja sekin soki. Lunta sattaa pihaa. Joo. Mutta jatketaan tästä. Eiku hei.